Hyvä. Hienosti. Tuossa näkee, että jos pitää namia samalla kun yrittää antaa kapulaa, niin se keskittyy siihen. Hyvä. Hieno. Hienosti. Tosi hyvin menee, kun ajattelee, että Terve ei halua mitään ottaa suuhun normaalisti. Muuta kuin namia. Luita. Hienosti, hyvä. Perun osa. Hienosti, täällä kaikki. Hyvä. Se kapula heinissä on. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Täällä. Hyvä. Aiku hieno. Perun osa. Perun osa hienosti. Hyvä. Hieno poika. Aiku hienosti. Hyvä. Täällä. Täällä. Hyvä. Hienosti. Ja vielä yksi. Täällä. Hieno poika. Hyvä. Te osaa. Hieno. Missä on kala? Istu. Hyppää. Hyvä. Maahan. Hyvä. Hieno. Loppu.